Niin, Fifi Aidun nätti voitto 91-70. Oliko tähän otteluun latauduttu jotenkin eri tavalla, kun tiedettiin, että on turnaus viimeinen matsi? No ei sille eri tavalla. Tehtiin samoin, että vähän skautattiin vastustajaa, mutta mentiin vaan sinne, koska tiedettiin, että on vikamatsi. Voitto pitää saada ja pitää hauskaa, ei ole mitään muuta. No siltä vähän näytti, että itseluottamus oli ainakin, että oli varmaan päätetty yhdessä, että tämä matsi ainakin hoidetaan. Vikaa kertaa kentällä tällä porukalla. Kuvaile vähän tätä joukkuetta, minkälainen tämä on ollut nyt. Tämä joukku on moni persoona oikeasti. Kaikki on tosi mukavia toisille. Meillä ei oikeasti tule mitään ongelmia niin kuin toistenkaan. Ehkä kentällä väliin tulee vähän pikku fightiin, mutta se jätetään aina kentälle, että päästään pois, niin ollaan veljeksi. Mutta vähän niin kuin susilauman pitääkin olla, niin nimenomaan. Alright, miten toi oma turnaus? Miten meni omasta mielestä? Ihan ok. Sanotaan, että mä odotin vähän, että mä olisin ollut vähän enemmän niin jännittynyt. Mutta mä olin kyllä oikein, niin kuin ekas matsit vähän jännitti ja kaikkea, mutta kyllä mä ihan hyvin pelasin mun mielestä tuolla turnaukseen. Etenkin puolustuspäät meni ihan hyvin. Viimeinenkin ottelu meni aika hyvin vapaan. Ihan ok. Mikä on sellainen suurin asia, minkä otat näistä peleistä mukaan Grand Canyonin? Tämä kaikki täällä. Kaikki yhdessä. Mä otan kaiken. Kaikki yleisö. Tämä on voika kerran, kun pelaa näin isossa yleisössä. Ja tämä mediajuttukin on ihan uutta mulle. Tämä on tosi hyvä kokemus. Yleisöt varmaan kasvaa tästä vaan. Voisi olla tämä ainakin. Niin. Jos ei kasva, niin samaa. Tuoko suuren yleisön edessä pelaaminen mitään lisäpaineita? Vai onko sellainen näytännön paikka? Nyt tässä turnauksessa ekaa kertaa kun oli, niin oli vähän paineet. Se on mun mielestä ihan normaali, että jos on ekaa kertaa pelaa näin iso yleisö edessä, niin siitä tulee vähän paineet. Jotkut ottaa se helpommin, jotkut vähän vaikeus. Sulla on myös viime vuoden joukkueesta kokemusta. Miten sä näet nämä A-divarin ja B-divarin suurimpana erona näissä joukkueissa, mitä olet tehnyt? No kaikki on hyvin. Kaikki täällä on hyvin. Että siinä on se suuri ero. Kaikki täällä on tosi hyvin. Ei siinä ole mitään. Totta kai B-divarissa se on niinku osa tosi hyvin. Mutta A-divarissa kaikki on hyvin, että pitää taistella aina hoitaa. Sitten loppuu vielä. Kotikisa ja isot voitot Espanjasta, Ranskasta. Vaikka tulikin pudotus B-divisioonaan, niin miten sä niputtaisit tämän turnauksen? Että voi olla, että voitit Euroopan mestarin. Niin aika pienistä jutuista on kuitenkin kyse. On se aika outo juttu, että voitettiin Espanja ja Ranska ja sitten päädyttiinkin toiselle puolelle. Mutta se on osa tätä peliä. Tulee voittoa, tulee häviötä. Ei sille voi mitään. Pitää vaan keskittyä seuraaviin peleihin. Hei, paljon kiitoksia ja paljon onnea jatkoa. Kiitos.